mä oon niin innoissani, taas pääsee viettämään ihanaa heppaviikkoa. Rauhoitu nyt Jemina, ihan samalla se on kuin joka vuosi ennenkin. Ei välttämättä, jos tulee uusia tyyppejä. No joo, totta. Mut ihan vaan tiedoksi, mä varaan jo yläsängyn. Ei! Alina, hymyä huuleen nyt. Mut mä en tunne sieltä ketään. Tiedän, mutta sähän halusit ihan uuden alun kaikelle. No joo, mä tiedän. Yritän nyt vaan nauttia sitä, kun pääset kerrankin viettämään ihan tavallista ratsastusleiriä. Joo, mä yritän. No, jännittääkös Jomilla? No joo, mä jo niin pitkään toivon, että pääsen ratsastusleirille. Vihdoinkin mun säästöt riitti. Toivotaan, että tulee hyvä viikko ja saat uusia kavereita. Vihdoin! Tää tallihan näyttää kivalta. Mä haluan kyllä leirihevoseksi ton ruskeen ponin. Niin kumman, ne on molemmat ruskeita. No kumpi vaan käy. Heijä. Suotatte sitten heti, jos tulee jotain. No joo joo, moikka iskä. Moikka, kiitä kyydistä. Moikka. No niin, nähdään perjantaina. Juu, moikka. No niin, moikka sitten Ali. Hei. Melkein unohdin. No niin, moikka. Toi näyttää jotenkin vähän tutulta. Ja taas alkaa yksi leiri. Ja en kestä, millaista looseriväkeä taas tulossa. Niinpä, onneksi mä en joudu noittenkaan sinne samaan leirikämppään. Keitä noi on? Ne ei vaikuta kauhean mukavilta. Elina on tämän tallin omistajan tytär ja toi Siiri on sen paras kaveri. Ja ne on tosi ylimielisiä, koska no, niillä on molemmilla omat hevoset. Mut ei hätää, ne ei oo tulossa tähän leirille, mutta me joudutaan kyllä silti varmasti näkemään niitä täällä tallilla joka päivä. Kiva. Sitten taitaa olla kaikki kasassa, paitsi nämä kaksi pikkutyttöä. Hei, tulkaa tekin sieltä tänne! No niin, Elli, meitä kutsutaan. No sori, mutta oli niin söpöjä pikkuponskeja. No niin, tervetuloa kaikki tänne Rambotallin yleisleirille. Ja niille, jotka ei täällä ennen ollut, niin mä oon siis Anni ja mä oon tämän tallin omistaja ja myös teidän leiri vastaavanne, leiriohjaajanne ja ratsastuksen opettajanne. Ja mä oon Mia ja tässä mun vierellä on Minna ja me ollaan teidän leiriavustajia. Ja valvotaan myöskin siellä leirikämpällä sitten, että ei mennä mihinkään yöseikkailuille. No voi vitsi. Mutta käydään ensimmäiseksi nimikierros läpi ja voitais aloittaa sieltä oikealta. Moi, mä oon Elli ja mä oon Vilman serkku. Ja tää on eka kerta täällä tallilla, kun mä oon. Ja mä oon ratsastanut jonkin verran, että osaan kyllä jotain jo. Mä oon Vilma ja mä oon ratsastanut täällä tallilla jo pari vuotta. Ja joo, mä oon Vilma. Juu, mä oon Ronia. Lännen ratsastus on lähellä sydäntä ja täällä on muutaman vuoden jo ollut myös. Mä oon Aleksi ja mä oon kans täällä käynyt saman aikaa kuin Roni. Sitten taitaa olla mun vuoro. Mä oon Jemina ja mä oon käynyt täällä tallilla jo 6 vuotta Roosan kanssa. Ja joo, mä oon ollut täällä myös pari kertaa leirillä aikaisempana vuosina. Juu, ja mä oon siis Roosa, jos joku ei vielä tiennyt. Moi, mä oon Milla ja mä en oo täällä tallilla ennen käynytkään. Mä oon käynyt semmosella pienellä yksityistallilla meidän naapurissa ja siellä oppinut ratsastamaan. Tää on itse asiassa mun eka kerta, kun mä oon ratsastuskoulussa ikinään, joten jännittävää. Mä en oo myöskään käynyt täällä tallilla ennen, mutta oon kyllä ratsastanut jonkin verran. En nyt sano, että mikään maailman paras olisin, mutta ihan on semmonen niinku perustasonen. Ja mikä sun nimi on? Mun nimi on... Amanda. Moi, mitä heppaa te suosittelisit, että mun kannattaisi pyytää leirihevoseksi, kun mä en tiedä mitään hevosia täältä?
No, mä sanoisin, että toi Windy voisi olla aika hyvä. Jep, mä haluan leirihevoseksi ton Lilian ja se on Windin kanssa tossa samassa tarhassa. Aa, onks Windy tää, jolla lettejä? Se on tosi nätti. Joo, ja se on tosi kiltti ja osaava, että sen kanssa sujuu vähän niinku kaikki. Niin, tai siis no, täällä tallitat yli kaikki hevoset on semmosia kilttejä ja hyviä, mitkä varmasti sopis sulle. Ainoastaan toi Tuittu Liisa on semmonen, jota en ehkä suosittelis sulle heti. Tuittu Liisa? No sen nimi on oikeesti Nelli, mutta se sanotaan Tuittu Liisaksi, koska se on aika kipakka, se on tosi vaikea ratsastaa, se näyttää aina hapantanaamaa ja hoitaessa se saattaa yrittää näykkiä ja muutenkaan ei ole mikään tän tallin kivoin heppa. Jep, mä oon ratsastanut sille kerran ja mä en saanut sitä edes laukkaamaan, vaikka mä oon niin kuitenkin ihan hyvä ratsastaja, mutta se on vaan tosi haastava ja mä en oikeastaan edes tiedä, miksi se on täällä tallilla vielä. Mun mielestä se ei kyllä yhtään sovi tänne ratsastuskouluun, kun kukaan ei halua ratsastaa sillä. Mä en yhtään tiedä, mitä heppaa mun kannattaisi pyytää leirihevoseksi. Mä voin auttaa sua valitsemaan leirihevosta. Minkä tasoinen ratsastaja sä oot? No en mä osaa arvioida. Kyllä mä osaan ihan kaikki perusjutut, niin kuin ravata, laukata, hypätä. Mä suosittelisin ehdottomasti, että sä voisit ottaa leirihevoseksi Nellin. Joo, siis Nelli on ihan super ihana heppa. Jep, niin on. Nelli on toi valkoinen tossa sun edessä olevassa tarhassa. Aa, okei. Se kyllä näyttää tosi nätiltä. Joo. Vaadi se sun leirihevoseksi, koska se on niin suosittu, että kaikki muut varmaan haluu sen. Jep. Mut me tästä nyt mennään laittaa heppoja pois. Kivaa leiriä, toivottavasti saat sen Nellin leirihevoseksi. Jep, niinpä. No niin kaikki, lähdetäänpä sitten sinne leirikämpölle viemään tavaroita ja sitten syödään, jaetaan leirihevoset ja sitten onkin ensimmäisen tunnin aika. Mä varaan sen yläsängyn! Roosa! Mä varaan sen sängyn, mikä mulle sitten jää. Please, voiks mä tällä kertaa päästä? Olitteko te varannut ton yläsängyn vai? Ei, meessä vaan siihen. Okei. Okay. No, mennään me Jemina sit tohon parisänkyyn. Käy mulle. Te nukutte siinä vai? Joo, tää on mun punkka. Okei, mä menen kattoo, onks tuolla vielä tilaa. Mahtuuks tänne vielä? Joo, sä vois mennä tohon kerrossängyn alapedille. Okei, kiva. Vitsi, Alex, mä ootin hitoa, että meillä ei toi huonoin huone. No niin. Mä nukun tuossa sängyllä ja sinä nukut lattialla. Mitä, miksi? Mä oon pidempi. Mä en mahu patjalle. Amanda muuten, missä päin sä asut, kun sä näytät tosi tutulta, niin mä ajattelin, että onkohan mä saattanut nähdä sut joskus jossakin. Ai jaa, no mä asun Helsingissä. Aa, no mä kyllä varmaan sekoitan sit johonkin toiseen, koska meiltä ajaa Helsinkiin 3 tuntia. Juu, varmaan sitten. No niin, tulkaas kaikki sitten tänne keittiöön. Jaetaan leirihevoset ja syödään ennen tuntia. Jee! Okei, aloitetaan tästä vaikka Ronista ja kerrotte, kenet haluatte teidän leirihevoseksi. Mä ottaisin mielelläni ton Röllin. Mä haluun Jekun! Mä voisin ottaa leirihevoseksi Felixin, jos kukaan muu ei halua sitä. Juu, ota se vaan. Sitten minä. Mä voisin ottaa sen Windin. Mulle ainakin ehdotettiin, että se voisi olla hyvä. Joo, Windy on kyllä aivan oiva valinta. Mä haluun Starin. Mä haluun tottakai Riston. Mulle tulee Lilja. Ei ole yhtään mitään riitoja vielä, tämähän menee hyvin. Mutta kenet sä halusit, Amanda? No... Mä en nyt tiedä mitään muita hevosia, mutta... Ei se haittaa, mä haluan sen Nellin. Nelli? Nelli osaa olla kyllä sitten välillä vähän haastava. Ai jaa, no mut voinhan mä ainakin testata sitä, ja sitten jos ei niinku suju, niin mä voin vaihtaa leirihevosta. No, voidaan me silloinkin tehdä, jos haluat. Joo. Mutta ruoka on 10 minuutin päästä valmista, sitten syödään ja sitten mennään koulutunnille. Saatte vähän tutustua teidän leirihevosiin. Amanda, miten sä uskaisit ottaa Nellin? Miten niin? Ne 2 tyttöä siellä tallilla sanoo, että se on tosi kiva. Ai niin, sä et tunne niitä. No, ne valehteli sulle joka tapauksessa. No kiva. Yhtenä tuntina mä tipuin sieltä 4 kertaa. No toi helpottikin paljon. No niin, tulkaa hakemaan ruokaa.
Teijät on tosiaankin jaettu kahteen ratsastusryhmään, koska muuten olisi liian paljon porukkaa yhdellä tunnilla. Ja puolen tunnin päästä aloittaa Elli, Vilma, Roni ja Alex. Ja sitten puolentoista tunnin päästä on loppujen tunti. Voidaanko mennä hoitamaan Murua ja Fannia sillä aikaa? Okei, se sopii. Te voitte mennä taluttelemaan Murua ja Fannia ja sitten harjailemaan niitä. Keitä on Muru ja Fanni? Ne on ihan supersöpöjä pieniä varsoja. Oh my god! Mennään! Hei! Puhuuko se mulle? Joo. Saatko sen Nellin sun leirihevoseksi? Joo, mutta minkä takia te sanoitte, että se on tosi kiva ja kiltti, kun mä kuulin noita muilta, että se on tän tallin haastavin hevonen? Sä vaan vaikutat niin hyvältä ratsastajalta, niin mä ajattelin, että sä pystyisit varmastikin häntläämään sen. Mä kyllä sanoin, että mä saan vaan perusasiat. No jaa, mut mikä sun nimi oli? Amanda. Mä oon kyllä ihan varmaan nähnyt sut jossakin. Mikä sun sukunimi on? Amanda, tuuks sä? Sori, pitää mennä. Olipa vähän outo. No jotkut ihmiset vaan on. Siinä on Muru, eikö se on ihana? No on kyllä, ihana pikkuvauva. Prr, jää rauhassa! No niin, Donna, let's go! Se riimu on vähän iso Fannille, mutta älä välitä siitä. Entä jos se karkaa? No eikä karkaa, tuu nyt. Prr! Perus Fanni aina juoksemassa joka paikkaan. No tätä alkaa nyt se tunti. No niin, katsotaas millaisia noob-ratsastajia täällä tällä kertaa on. Joo. Ekolla tunnilla tässä leirillä mennään ihan vaan peruskoulujuttuja. Ja nyt te vaan kävelette alkkoon ja vähän otatte tuntumaa teidän leirihevoseen. Tää jekkuponi vaikuttaa ihanalta. Jekku on kyllä oikein ihana veijari ja se on sulle just sopivan kokonen. Voisi aloittaa tulemaan ravissa sitten kolmikaarista kiemurauraa. Okei, mitä mieltä sä oot näistä ratsastajista? No tää Elli on ainakin kyllä ihan aloittelija. Jee, Jekku, sä oot ihana! Toi Alex, miksi pitää käsiä noin korkealla? Toi keventää toi Vilma oudosti. Miten sä tähän oikein puhutte noista ratsastajista? No ei mitään. Mä kuulin kyllä kaiken. Haluatko sä, Elina, että mä kerron sun äidille, että te puhutte täällä pahaa muista? No et kyllä sano. Vai haluatko sä, että mä keksin susta kaikennäköisiä juttuja ja kerron äitille ja sit sä saat potkut? Törkeitä kakaroita. Niin, sitähän minäkin. Sitten voidaan alkaa tulemaan laukkatehtävää, eli tullaan L-päädyssä ravissa ensin päätyympyrä, jonka jälkeen tullaan tänne toiseen päätyyn, C-päätyyn, ja sieltä sitten tullaan laukassa päätyympyrä. No niin, Jekku, laukka! Ai niin, piattuponille pitää viedä niitten ruuat. Hei! Ei! Fanni! Sori, tytöt, se oli mun vika. Mitä tapahtuu? Au! Hyi, verta! Miten Fanni on täällä? Sori, se pääsi muuta vapaaksi. Tää riimu oli liian löysä. Tuu, eli mennään putsaamaan se haava. Okei. Okay. Ja Roosi ja Amanda, viekää Fanni takaisin karsinaan. No niin, tuu Fanni. Teillähän alkoi tää leiri oikein mainiosti. Jep, mitäköhän loppuleiristä oikein tulee? Ehkä huomenna joudutaan soittamaan jopa ambulanssi. Oh my god, ehkä tää leiri on sittenkin mielenkiintoinen. Älä välitä noista. Yritän. Yritän vaan saada sieltä tarhas sitten. No kai se nyt sentään tarhasta kiinni antaa, vaikka ei se nyt kovin iloiselta näytäkään. Sitä paitsi, ei se pääty tuolla tarhassa edes karkuun, kun ei se ole niin iso. No niin, Nelli, mennäänpäs.
selkeästi ei ole työntekö tuulella. Ei se ole ikinä. Koitas nyt. Toi luovuttaa Nellin suhteen varmaan parissa minuutissa. Luultavasti. Älä nyt viitti. Ei sitten, ei väkisin. Eikö saa jo yrittää ottaa sitä kiinni? Se tulee kyllä mun luosi, kun mä seison tässä tarpeeksi kauan. Onnea yritykseen. Sä voit kyllä pyytää Annilta toista leirihevosta. Ei, mä seison tässä. No, ei siltä ainakaan kärsivällisyyttä puutu, eiks niin, Windy? Mä tiesin, että sun uteliaisuus voittais ennen pitkää. Niin, et sä oo ilkeä. Sä oot vaan vähän väärin ymmärretty. Eiks niin, Nelli? Brnelli, rauhassa! Puolipidätteitä, puolipidätteitä! Mä yritän! Toi näyttää aika hurjalta. Niinpä. Se tippuu ihan just. No jää taakse, kun se pukittaa! Ei, ei! Kakkua! Elina, me ollaan sovittu tota ei huurita enää. Ekaksi tippu Elli ja nyt minä. Haluatko mennä takas selkään? Joo. Mun on pakko nyt näyttää mun oikeat taidot. No niin, Nelli, koitas nyt. Okei, no kokeillaanpas kaikki sitten tätä tehtävää uudestaan. Hyvä, Milla! Jee! Okei, Amanda, sit sun vuoro. Ja pidä ohjat tiukkana, nojaa taaksepäin ja pysy rauhallisena. Ja show jatkukoon! No niin, Nelli, ei sitten yhtään mitään temppuja. Älä yritä. Hyvä just noin. Ja rauhallinen nosto. Ja pysyt hallinnassa. Ei! Sojaa. Ei oo mikään hätä. Siis toi menee nyt hyvin. Hyvä näin, rauhassa. Siis aivan tosi hienosti. Mitä se oikein teki? Ehkä se ei ookaan niin huono ratsastaja. Ja prrrr. Nelli oli ihan kuin eri hevonen. Mä vaan istuin vähän tiiviimmin ja puristin kaikilla mahdollisilla jalkojen lihaksilla. Äiti aina sanoi, että hevonen pitää ottaa karhun halaukseen. Toi onkin aika hyvä neuvo itse asiassa. Karhun halaukseen? Joo, on joskus sanonut mullekin tollain. No mutta eiköhän tää tunti ollut tässä. Kaikilla meni niin hienosti, varsinkin Nelli tässä lopussa. Voitte ottaa nyt tän loppuravit ja sitten jätetään käyntiä. No, tää oli vähän tylsä tunti. Jep. Mitäs kivaa nyt vois keksiä? En mä tiiä. Oh my god. Noihan on leirillä. Eli ne on yötä leirikämpässä. Niin. Mulla on yksi ihan sika hyvä idea. Mä en ole Amanda nähnyt, että Nelli menisi noin hienosti, siis en tiedä milloin viimeksi. En varmaan ikinä. Aijaa, no eipähän mun ainakaan tarvi hankkia uutta leirihevosta. Pieni varoituksen sana kuitenkin, nimittäin jos me mennään huomenna esteitä, niin se on sitten taas aivan uusi haasteensa. Yes. Tytöt, hei, menkääs takaisin leirikämpälle, siellä on iltapala valmiina. Mä jään tänne tekemään vielä iltallia. Joo, okei. Okay. No niin, moikka Windy. Nähdään huomenna. Sä olit tosi ihana heppa ja sä oot ihan paras leiriheppa. Elli, kai käsi on jo paremmassa kunnossa? Joo, siinä oli vaan pikkunen naarmu. Hei, mitä hyvää iltapalaa täällä oikein on? Onko siellä muroja? Nyt syökää hyvin ja sit menette nukkumaan.
tosiaankin tunnin päästä on hiljaisuus ja mä laitan valot pois ja mä vahdin teitä täällä, joten älkää edes yrittäkö mitään. Ja huomenna aamulla on sitten herätys 8:00 ja 10:00 alkaa estevalkut. Oi, estetä, no niin. Joo, joo, Minna. Jos mä nyt pienet nuoposet ottaisin, väsyttää ihan kauheasti. Oli ihan hiljaa. Shhh, laita ovi kiinni. Kato, se on ihan unessa. Etitään nyt ne tavarat. Pöllitäis me vaan niitä leirille tavarat. No joo, ja sitten viedä ne lantalaan. Saapat sitten sieltä noukkia, pikkujekku. Oikee on. Lopeta, se voi herätä. Ei vitsi, pakko mennä vessaan. Mä en saa unta. Jos mä nyt vähän jalottelisin. Amanda jätti sen puhelimen. Ihan hiljaa ohi. No niin, se meni vaan vessaan. Ota ton pikku Elin laukku, ota se sit lattialta. Joo, joo. Mikä ääni? Tää on niin väärin kattoo toisen puhelin, mun on pakko. Okei. Viesti äidiltä. Hyvää yötä, Alina. Toivottavasti kaikki on mennyt suunnitellusti. Alina? Onks Amanda? Oikeesti, Alina? Shhh, hiljaa! Mitä tää tapahtuu? Voi vitsi! Mitä tapahtuu? Nukahdinko mä? Täällä on varkaita! Alina, ketä siellä on? Ai niin. Nyt mä muistan, minkä takia se näytti niin tutulta. Sehän oli pari vuotta sitten uutisissakin. Sillä oli se... Ihan rauhassa nyt, Alina. Se on mennyttä jo.